No niin, ja oikein hyvää iltaa kontenttikatsaukseen, ja tosiaan tähän peliin tuli uusi päivitys, ja mitä mä nopeasti luin noita patchnotteja, niin aika mielenkiintoisia uudistuksia, saa nähdä sitten, että miten vaikuttaa itse peliin. Ja sitten tosiaan, mitähän muuta asiaa mulla oli? Mulla oli joku toinenkin asia tässä näin, mutta mä nyt en kuollaksenikaan muista, mikä se oikein oli. Mutta tosiaan, Foot Fantasy-pelaat, ne ainakin on saanut ensimmäiset roundit upgradeja. En kattonut, mitkä kaikki sai uppia, mutta onkohan yksikään mun pelaajista saanut screenia, joka ei ainakaan saanut. Eikä Fabiano saanut, ja Umtitikaan ei ole saanut, joten hyvät valinnat oli meikäläiseltä Foot Fantasy-pelaajista. Ja nyt pitäisi sitten ottaa se muutama viikko, että se joku upit sieltä oikein tulee. Mutta mennään päivän kontenttiin, eli objektiveihin. Ja itse mun mikki olisi tässä vähän kaukana, toivottavasti se ei haitanut ollenkaan. Tosiaan, Ramadan, täältä saa näkyä nämä tavalliset tifot ja kitit ja kaikki muut, mitä yleensäkin Ramadanin aikana. Sitten vielä tänään pitäisi sulla, oliko siellä Madueke, kyllä, eli toiseksi viimeinen pelaaja, joka tulee täältä näin. Ja syöttö, pitää syöttää 4 pelissä Maduekella, niin saa tämän, joten ei hyvin haastava ole tämäkään, ja joku pyys, että mä selittäisin, että mitä näissä jokaisessa pitää tehdä, ja mun mielestä on aika simppeleitä sinänsä, mutta mä kyllä tajun, että siellä saattaa olla katso, jolta ei vielä toi Lontoon kieli taitu samalla, elikkä nopeasti läpi, niin Luis Diazilla pitää tehdä finessemaali, elikkä lekykköstä ympyrää, sillä vetää Bamfordilla tehdä maali 4 pelissä, ei kovin vaikea, Kulusevskilla 5 keskityssyöttöä, ja keskityksissä on vähän se juttu, että se ei jostain aina laske niitä, että se, mä en tiedä mikä siinä on, että mikä lasketaan pelissä keskityksiä, mikä ei, niin kannattaa aina tehdä se joku muutama keskitys, niin keskityssyöttö tai tavallinen keskitys, mistä sitten toinen pelaaja tekee maalin, niin kannattaa niitä muutama tehdä pelissä, niin ainakin varmistuu siitä, että sitten se sitten laskee ainakin yhden niistä. Oxlade Chamberlain pitää laittaa läpipalloja, eli ihan 3 syöttöjä, Jack Grealishilla 2 maalia, ja Maduekella sitten ihan vaan syöttöjä pelkästään, joten niinkin simppeleitä objektiveita nekin sitten on. Ja onko meillä mitään muuta täällä? Vähän näyttää siltä, että ei. Niin ja tosiaan siinä uudessa päivityksessä niin lisättiin myöskin Vinicius Juniorille, Mappelle ja Ronaldolle uudet tuuletukset. Ja en muista, mitkä ne 2 muuta tuuletusta oli Viniciukselle ja Mappelle, mutta Ronaldolle tuli ainakin se, tämä näin, tämä, mä nyt ihan en yllä näyttää kunnolla, mutta tämä, mikä se pystyssä nukkumissa, tai siltä se näyttää, mutta tulee aina mieleen vaan se, että tämmöinen nukkumisasento pystyssä, en tiedä sitä, mitä se kuvaa, mutta tosiaan Squad Building Challengeihin mennään katsomaan, että onko täällä mitään muuta tänään kuin tämä Madueke, ja Madueke, unohin taas muuten katsoa sitä Madueken lappua tuosta noin vaan, mutta katsotaan, koska paljon tämä maksaa. 82 squadi 184 ja englantilaisella pelaajalla ei kovin kallis ole tämäkään, joten pelkkää value siinäkin. Ja tosiaan käydään katsomassa tämä Madueken lappu, että miltä se oikein näyttää. Ja tosiaan Chelseain siirtynyt pelaaja. 94 pace, 90 dribbling, 83 shoot, 82 passing. Ihan ok näköinen lappu, medium low work rate ei ehkä ihan maailman optimaalisin ole, mutta tupla 4 tähän niin oikein mukavan näköinen. Ja veikkaisin, että tämäkin voisi ihan beasti olla. Toi pace tekee aika paljon tuonne laitapelipaikalle. Mutta pace todella hyvä. Shooting on vähän saisi kyllä parempi olla. Mutta veikkaan, että finisherillä tästä saa kyllä aika lailla hyvän näköisen lapun. Passing on ihan ei mikään maailman kummosin loppujen lopuksi. Toi visio on aika heikko. Short passing ihan ok, long passing ei oikeastaan ole. Ja kuinka vähän löytyy jonkin verran, että ei ehkä mikään maailman paras syöttelijä kuitenkaan loppujen lopuksi. Dribbling, jokaisessa statsissa 90, ei mitään huonoa siinä. Stamina 77, mikä on kyllä aika heikko, eli tuskin jaksaa koko peliä polkea. Mutta jumping ihan ok, millä sitten ei ole siitäkään mitään hyötyä oikeastaan, koska heidän jatkokysyä pelkästään 57. Ja löytyy injury pronea, finish shotia, flareia, swerve passia, flare passesia. Ja kuten olen aikaisemmin sanonut, niin mä en ole tässä pelissä huomannut ollenkaan mitään vaikutusta Swerve Pass ja Flare Pass -treiteillä, joten mä en tiedä, että miten niitä pitäisi vaikuttaa. Mä niin kuin tiedän, että mitä niiden pitäisi tehdä, mutta mä en ole itse huomannut ainakaan ollenkaan mitään vaikutusta siitä, että miten niitä pitäisi tehdä, joten en tiedä, että mikä juttu siinä on. Mutta tosiaan Madueke, ihan jees näköinen valioliigajengeihin vahvistukseksi.
Mutta mennään katsomaan, että onko meillä mitään muuta tänään. 8-5-6 Mixed Campaign Upgrade, se edelleen on siellä. Base of FIFA World Cup Hero pikki, sekin on siellä edelleen. Ja ei ole tullut kyllä mitään uutta tänne tänäänkään. Eli aika löysää ja huonoa kontentti ollut tässä itse asiassa Ballers Promon aikana. Et alussa saatiin tosi paljon uppeja ja sieltä tuli myöskin näitä campaign pikkejä, mutta sen jälkeen oikeastaan ei tullut oikeastaan yhtään mitään näiden Ballers-pelaajien lisäksi, joten ei ollut mitään semmoista maailman kiinnostavinta kontenttia sinänsä katsoa välttämättä, ja tietenkin sekin, että näyttökökössä huomannut kyllä itse, että vaikuttaa aika paljon se, että kaikki tietää etukäteen, että mitä tän oikeastaan tulee, niin ei ollut niin paljon katsojia, mutta se nyt ei niin paljon haittaa, koska se on ihan muistihan ihan ymmärrettävää, mutta 21K Madu oikeastaan ei mitään huonoa siinä. Ja tosiaan uusi Team of the Weekkin on tosiaan näköjään tullut, eli otetaan tuosta näitä muutamia nimiä täältä, mitkä voi ihan mielenkiintoisia olla. Joten tilanne näköjään Halle, joka ihan mukava, että sekin on saanut. Almada ei ole mielenkiintoisen näköinen. Mitä sun Magripan? Mikä on tämän Pace? 40 Pace. Ei ole antanut Pace Boostia. Täällä mä mietin, että antaako Team of the Weekkin nykyään Pace Boostia, mutta ei ole kehdannut antaa. Mutta katsotaan Madueke ensin. Madueke, tosiaan mitä eikkaili, että finisher voisi ottaa kaikista käytännöllisin, eli 92 shootingiin nostaa ja sitten 96 dribblingiin nostaa agilityin balanssia dribblingiin ylöspäin, ja shootingissa nostaa finishingin 99 shot power ja positioningia ja volleita ylöspäin, niin voi olla ihan jees. Ja sitten jos haluaa playmaker laita hyökkäjään, niin mun mielestä enginä voisi olla ihan jees. Nostaa tuota passingin ylöspäin, nostaa pacea ylöspäin. Ja se nyt on ihan vaan siitä kiinni, että tykkääkö kuinka paljon laukoo tai tehdä maaleja laitohyökkäjillä. Itellä on vähän se, että mä en itse niin paljon laitohyökkäjillä maaleja tee, että mä yleensä tykkään pelata sillä mun kaikille laitojen kautta. Niin sen puolesta mä, että ehkä itse menisin jollain enginellä, mutta havkkeita logiikista eniten näistä teistä toiseksi näitä Guardiania, joten en tiedä kuinka paljon nää nyt pitää paikkansa jo, koska jollain Guardianilla, missä ikinä se nyt meneekään täällä näin, tossa Guardian, niin musta tuntuu, että tämä ei ehkä mikään maailman optimaalisin kuitenkaan kemstalle tälle ole. Mutta käy katsoa näitä Team of the Week-lappuja. De Jong, ei mikään maailman kummosimman näköinen lappu sinänsä vieläkään, ja tämä 90-lappu, niin huomattavasti parempi, ja veikkaisin, että siis tämä 90-lappu olisi kyllä semmoinen, että tätä olisi kyllä kiva itsekin testata joskus. Tai ylipäätänsä siis De Jongin jotain hyvää lappua De Jongista, koska De Jong näyttää mun mielestä siltä, että sillä olisi tosi hauska pelata ylipäätänsä. Mutta tämä Team of the Week, niin en usko, että tulee tuossa 175 kohdassa pysymään välttämättä, koska parempiakin on vaihtoehtoja löytyy. Sitten on Osimhen, joka taas saa Team of the Weekia, ja alkaa kyllä ihan mukava näköinen lappu olemaan. 3 tähän skillit on kyllä ainoa, mikä on vähän ikävä. Pelaajakuva on kyllä aika upea. Ja voin kuvitella, että kuinka paljon tuo ärsyttää, jos joku vastustaja latoo tälle joku hattutempu ja säät jokaisen jälkeen tän näin tossa noin. Mutta pacea löytyy hyvin, shootingia löytyy ihan kliininen viimeistelijä, muuten ei passing ei löydy yhtään, ja dribblingissäkin aika kankeamman puoleinen, ja jumping ja headingia löytyy ihan mukavasti, ja myöskin ihan fyysinen. En tiedä, kuinka käytännöllinen tämäkään loppujen lopuksi on, mikä on kyllä vähän ikävä sinänsä, että nämä Team of the Weekit on yleensä tämmöisiä, että nämä nyt valitettavasti ei pysty vaan taistelemaan Pokemon-lappujen kanssa, missä aina boostataan nämä agility-balanset ja tähdet ja kaikki ylöspäin, niin silloin nämä niin kuin tavalliset Team of the Weekit jää vähän unholaan valitettavasti. Sitten on Douglas Lewis, minkä mä ajattelin, että taisi mun ihan kiva näköinen lappu olla, mutta ei kyllä mitään älytöntä boostia saanut näköjään. Tämä ensimmäinen lappuhan nousi 7-8-7-7, ja nyt sitten nousi 8-7-8-8, mutta no ehkä on tällä dribbling ihan jees ja passing ihan jees, joten sen puolesta jollain on kyllä, niin kyllä tämä ihan hyvä CDM voisi olla. Ehkä jos joku on aloittanut pelin justissa tässä, näitä on kyllä 2 tähän weak foot ja 3 tähän skillit, 2 tähän weak foot on kyllä aika brutaali, mutta ehkä johonkin aloittelevaan, jos joku just aloittanut pelaamaan, niin tämä voi olla ehkä semmoisen ihan hyvä CDM. Sitten täällä on Chugankov, ja ei tälläkään kyllä pitkään kovin kummoiset statsit näytä olevan, ja tupla 4 tähän sentään löytyy, joten ihan jotenkin ihan ok lappuun, että niin kun tänäkin statsit aika paljon muistaa ottaa Madueken statseja, mutta ei kuitenkaan ihan. Ja sitten oli vielä viimeisenä pelaaja tämä Palas, jos jolla ei kyllä tälläkään mitkään kummoiset laput ole, tai kummoiset statsit ole. Tämä taisi tehdä 2 maalia pilkusta muistaakseni,
olisiko ollut jopa Bayernia vastaan. Mutta aika pettymys, kun tämä Team of the Week ei oikein näytä olevan yhtään mitään ihmeellistä täällä, joten ei voi minkään. Mutta joo, kiitos katsomista taas, jotka tänne asti videota pääs. Ja Foot Birthday ei enää kauan niin tulee, ja meillä kyllä kun taas on uutta kontenttia, ja ei kai siinä siihen asti, vaan että kiitos katsomista ja hei hei.